Hyvää iltaa, arvoisa konserttiyleisö. Minä olen Eino Leisimo ja toimin täällä kaupungissa sivistyspalvelujen toimialajohtajana. Voin tähän pienen tervehdyksen niin Jyväskylän Sinfonian kuin kaupungin puolesta. Jyväskylän on saatu kilpailun tiimoilta kamarimusiikin kermaa niin kotimaista maasta kuin kansainvälisestikin. Kansainväliset osanottajat ja korkeatasoinen kansainvälinen tuomaristo ovat tuoneet tänne suuren maailman tunnelmaan. On kuultu paljon kehuja niin vastaanotosta kuin huolenpidosta ja ylipäätään näistä järjestelyistä. Ja se on tietysti meille tärkeä asia. Kiitosta on myös saanut paljon suomalaisen musiikkikampuksen tilat harjoitus- ja esiintymistilanteissa. Tämä kamariyhtiöille järjestettävä ja orkesterifinaaliin päättyvä kilpailu on harvinaisuus maailmalla. Ja on hienoa huipentaa se tämä kansainvälinen sarja sellaisen huippuorkesterin kuin Jyväskylä Sinfonia kanssa. Aplodit vielä kerran ja tässä vaiheessa. Vuoden 2020 kilpailun helmiä korjataan jo nyt, sillä aiemmin kilpailun osallistuneet ovat vieneet terveisiä ja levittäneet viestiä Jyväskylässä järjestettävästä piano-kamarimusiikkikilpailusta, joka siis arvokkaasti kantaa Ilmari Hannikaisen nimeä. Toivotaan, että kilpailu on myös jatkossa osa jyväskyläläistä kulttuuritarjontaa ja mikäli se meistä virkamiehistä on kiinni, niin ihan varmasti näin on. Toivotan kaikille, siis Jyväskylän Sinfonian, mutta erityisesti Jyväskylän kaupungin puolesta, antoisaa musiikki-iltaa. Kiitos.
Thank you.
Thank you.
kamarimusiikki on keskustelua soittimien tai laulamisen välityksellä, niin että siinä kommentoidaan toiselle asioita ja otetaan huomioon, mitä toinen puhuu tai toinen soittaa. Eli se on semmoista yhteispeliä ja yhteen ääneen hengittämistä tai yhtä aikaa hengittämistä. Kamarimusiikiksi kutsutaan tämmöistä musisoinnin muotoa, missä meillä on enemmän kuin yksi soittaja ja vähemmän kuin sinfoniaorkesteri. Kauan sitten niin tällaista yhteissoittotoimintaa harrastettiin tämmöisissä hienoissa kamareissa, niin siitä tämä kamarinimitys. Se on kamarimusiikissa juuri sitä parasta antia, että kaikki hioutuu yhteen ja lopulta se lopputulos on ehjä. No, kokemus on yksi suurimpia asioita, mikä kehittää muusikkoa. Tutut tilanteet, mitä toistetaan monta kertaa, monenlaiset konserttitilanteet, erilaiset niin kuin paikat, missä on joutunut kokemaan painetta, niin se kehittää semmoista niin kuin rauhallisuutta semmoisissa tilanteissa, missä on haasteita. Ja sitten kun sen rauhallisuutensa kanssa pääsee siihen tilanteeseen, missä on haasteita, niin sen jälkeen pystyy niin kuin nousemaan sen haasteen yläpuolelle. Ja ne on yleensä niitä hetkiä, mitkä sitä kokemusta parhaiten tuo. Että opiskeleminen oli se, missä hankittiin tieto ja tekniikka asioihin, soittamiseen, mutta kyllä se lava on se, missä se ihminen sitten lopulta kehittyy. Omasta kokemuksestakin voi sanoa, että muusikkous on sellainen asia, joka rakentuu joka päivä ja kehittyy joka päivä. Että jos uskaltaa ottaa uusia haasteita vastaan, niin kehittyminen on ihan takuu varmaa, koska jos se intohimo on siellä takana ja halu tehdä musiikkia, niin sitä kehittymistä ei voi estää mitenkään. Opinnot tukee soittajan persoonan kehittymistä sillä tavalla, että me pyritään järjestämään sille tila ja aika, että se persoonallisuus löytyy sieltä. Soittaminen ja se soittajan urapolkuhan on elinikäinen. Eli ei siihen ole sillä tavalla, että opiskellaan 2 vuotta ja sitten olet valmis muusikko, vaan se on elinikäinen ja nimenomaan siihen 20 ikävuoden paikkeille semmoinen suurin, yleensä ottaen sellainen suurin panostus siihen kehittymiselle tehdään. Muusikkous rakentuu nuoren opiskelijan omasta intohimosta oppia ja sitten siitä oppimisympäristön tarjoamista mahdollisuuksista ja siitä ammattitaitoisen opettajakunnan kyvystä tukea eri tavalla erilaisia oppijoita. Totta kai se, että sä niin kun tulet muusikoksi, kasvat muusikoksi, niin edellyttää sitä, että pitkäjännitteisesti haluaa oppia, haluaa sitoutua, haluaa mennä eteenpäin, eli semmoista aitoa halua ja päämäärätietoisuutta myös vaaditaan. Mutta myös semmoista rohkeutta, inspiroitumista ja heittäytymiskykyä. Että eiköhän se näistä palikoista rakennu. Kamarimusiikki kehittää sillä tavalla persoonaa ja persoonia, että se hioo ihmisiä samanlaiseen tyyliin soittaa. Kehitetään ihan uudenlaisia taitoja, vuorovaikutustaitoja, yhteistyötaitoja, kuunteluun liittyviä taitoja, reagointiin liittyviä taitoja. Kannustaa opiskelijaa tekemään esimerkiksi tekniikan kanssa töitä, koska haluaa pärjätä siinä ja haluaa ottaa sen roolinsa siinä kamarimusiikkiyhtyessä. Pianokamarimusiikkikilpailu, tämähän on ihan ensiluokkainen mahdollisuus meidän opiskelijoille sekä sitten suomalaiselle musiikkikampukselle tulla näkyväksi kansainvälisesti. Että se on upea mahdollisuus meidän opiskelijoille siinä kohtaa, että pääsevät tällaiseen isoon tapahtumaan ja kilpailuun osalliseksi sekä järjestävänä osapuolena että sitten myös mahdollisesti kilpailijoina. Mä luulen, että Hannikaisen kilpailun suurin hyötyjä on se nuori muusikko, kuka pääsee kisoihin, valmistautuu siihen, paineen alla on tuomariston ja yleisön edessä, tietää, että se myös kuvataan. Että siinä on monta asiaa, mikä vaikuttaa siihen suoritukseen. Onhan se suuri
kunnia tavallaan isännöidä oppilaitoksena tällaista niin kuin kansainvälistä kilpailua, joka kantaa vielä jyväskyläläisen oman aikansa ja aivan ehdottomiin pianokuuluisuuksiin kuuluvan Ilmari Hannikaisen nimeä. Se tärkeys on mielestäni juuri nimenomaan siinä, että nuoria oppilaita, opiskelijoita kannustetaan musisoimaan yhdessä ja tekemään sitä tavoitteellisesti kannustavassa, nostattavassa, hienossa ympäristössä. Tämänkertaisen kilpailun järjestelyt käynnistyivät edellisen kilpailun vaiheessa, eli keväällä 2020, kun juuri ja juuri koronan alta pelastuen kilpailu saatiin järjestettyä. Niistä tapahtumista alkoi kilpailutoimikunnan työskentely seuraavan kilpailun järjestämiseksi. Ensimmäinen tehtävä tietenkin oli määrittää, että milloin seuraava kilpailu käydään. Eli silloin päädyttiin siihen, että kilpailusykli on 3 vuotta, kuten se on ollut 1970-luvulta lähtien järjestetyissä Ilmari Hannikainen pianokilpailuissa. Tämän pianokamarimusiikkikilpailun järjestävä osapuoli on siis Keski-Suomen musiikin edistämissäätiö. Ja sitten taas musiikkikampus tarjoaa sille nämä puitteet. Eli meillä on 3 modernia salitilaa käytössä. Pääasiallisestihan tämä tapahtuu Hannikaissalissa, tämä kilpailu. Ja sitten taas musiikkikampuksella tapahtuu kaikki harjoittelutoiminta ja muu. Tämän lisäksi Suomalaisen musiikkikampuksen opiskelijat pääsevät mukaan järjestelemään ja avustamaan siinä kilpailun etenemisessä ja tekemään myös osaltaan sitten työharjoittelua siellä.
Ilmari Hannikainen merkitsee minulle tutkijana ja pianistina ikkunaa 1900-luvun alkupuolen elämään, suomalaiseen ja eurooppalaiseen musiikkielämään ja esittäjien historiaan. Esittäjien historia on tutkittu toistaiseksi melko vähän, ja Hannikaisen kautta avautuu maailma konserttikiertueisiin kotimaassa ja Keski-Euroopassa sekä hänen opettajiensa kautta Alexander Zilotin, joka oli Franz Listin yksi lempioppilaista, pianistien ketjuun aina Beethovenista saakka. Hannikaisen musiikille on luontaista, ja erityisesti pianomusiikille, koska olen pianisti, niin runsas pianosatsi, vuolassointi ja hänen isältään P.J. Hannikaiselta periytyvä melodinen suoni. Hannikaisella on hyvin koskettavia ja puhuttelevia melodioita. Luonnehtisin Hannikaisen sävellystyyliä myöhäisromanttiseksi ja kansallisromanttiseksi, paikoin impressionismin sävyttämäksi. Hänen sävellystyylinsä muuttui yhdessä vuosikymmenessä Helsingin musiikkiopiston ajoilta 1910-luvun alusta 1920-luvun alkuun melko voimakkaasti. 1923 sävelletty teos Fantasia-variaatiot on jo hyvin moderni. Olisi mielenkiintoista ollut tietää, kuinka Hannikaisen sävellystyyli tästä olisi vielä kehittynyt, mikäli hänellä olisi ollut enemmän aikaa sävellystyölle. Hän opetti Helsingin musiikkiopistossa, sittemmin Helsingin konservatoriossa, joka muuttui Sibelius Akatemiaksi 1939. Hän koki opetustyön hyvin raskaana ja aikaa vievänä. Tutkimuksen kuluessa minulle tuli myös yllätyksenä, kuinka voimakkaasti maailmanpoliittiset tapahtumat vaikuttivat Hannikaisen elämään. Vuonna 1914 puhkesi ensimmäinen maailmansota. Hannikainen oli juuri opiskellut vuoden sävellystä ja pianonsoittoa Viinin keisarillisessa musiikkiakatemiassa, mutta hän joutui keskeyttämään opintonsa. Ja Viinin opintojen jälkeen hän jatkoi opintojaan Pietarissa 1916. Siellä syntyi muun muassa hänen yksi tunnetuimmista pianokappaleistaan Suihkulähteellä ja ensiversio pianokonsertosta. Mutta jälleen hän joutui keskeyttämään opintonsa vallankumouksen puhjettua ja palaamaan Suomeen. Suomessa sisällissodan sytyttyä hän palveli Uudenmaan Rakuuna-rykmentissä. Tutkimuksen kuulessa on ollut yllättävää, kuinka vähän hän liitti omia teoksiaan konserttiohjelmiinsa. Hän koulutti Sibelius Akatemiassa lukuisia musiikin ammattilaisia. Oppilaiden kautta hänen sävellyksensä olisivat siirtyneet luontevasti sukupolvelta toiselle. Toivon, että yhä useammat muusikot ja pianistit löytävät Hannikaisen musiikin ja hänen perintönsä jatkuu elämänä traditiona.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.